Miten helkkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? No hei, mitä väliä? Oi saakeli tätä elämää! Lavastitko sä tän murtovarkauden? No, mä vaan... Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! Kerro totuus. Mulle tuli lasku taas seurakunnalta. Hautojen hoitomaksut oli erääntymässä, enkä mä tiennyt, miten muutenkaan mä olisin ne hoitanut. Me otettiin sinut tänne sillä eholla, että sä et enää pelaa. Enhän mä enää pelaakaan. Mulla on velkoja. Käsittäkää nyt, että ei tää ole kovin helppoa mullekaan. Mitä Ismo on pelannut? Uhkapelejä? Asia on niin, että Ismo on pelannut kaikki asuntonsa, työpaikkansa, rahansa. Niin on, ja ottanut lisää velkaa. Ja sitä paitsi vielä varastaakin! Tai eihän se ole mitään varastamista, jos järjestää tuttaville uudet hifi-laitteet. Vakuutus sen kuitenkin korvaa. Kyllä se on varastamista. No hyvä on. En mä oo ehtinyt mitään vielä myymäänkään. Haetaan ne laitteet tänne takaisin, pistetään paikoille ja unohdetaan koko juttu. Ismo, vastaa mulle yhteen asiaan rehellisesti. Kävelsit sä sen kihlasormuksen, jonka mä ostin Ullalle? Sen, mikä oli kateessa, mikä löytyi sitten tuosta pöydältä lehden välistä. Sähän sait sen takaisin. Ole hyvä ja poistu. Mähän puhuin totta. Pakkaa tavaras heti!